Se, mikä tässä elämässä on epäreilua, on se tapa, kuinka elämä päättyy. Elämähän on välillä yhtä helvettiäkin. Se vie suurimman osan ajastasi. Ja mitäpä saat elämältä tästä kiitoksena? Kuoleman. Onko kuolema jokin bonus vai mikä se on? Mielestäni elämä tulisi elää takaperin. Hoidetaan se pahin tälli, eli kuolema ja hautajaiset pois. Heti alkuun. Tämän jälkeen siirrytään vanhainkotiin, josta sinut passitetaan myöhemmin pihalle, koska olet liian nuori ja hyväkuntoinen. Saat kultakellon ja aloitat työelämäsi korkeimmalta mallilta. Teet työtä 40 vuotta, kunnes aloitat reemukkaan opiskelijaelämän. Kuntosi paranee koko ajan ja näytät päivä päivältä paremmalta. Ryyppäät ja riehut. Seksielämäsi on yhtä hurjastelua valmistuessasi yläasteelle menemiseen. Käyt läpi ylä- ja ala-asteet, jossa koulutehtävätkin helpottuvat vuosi vuodelta. Lopulta saat opettajalta kultaisen tarran reissuvihkoosi, kun osaat laskea oikein 1 + 2. Olet lapsi ja elät viimeiset vuotesi ilman vastuuta, syöden, leikkien, huhtoen ja nukkuen. Lopuksi kellut äidin vatsassa 9 kuukautta, jonka jälkeen päätät elämäsi orgasmiin levillä.